Jeesus opettaa, että pieni lapsikin uskoo häneen. Hän laittaa pienen lapsen aikuisen ihmisen edelle. Pieni lapsilla, niillä ei ole laukkua siellä sisällä, mikä laittaa epäilemään kaikkia, mikä tulee Jumalalta. Pieni lapsi ottaa niin kuin äitisänsä ja isänsä kädestä. Lentäen ottaa kaikki vastaan siunaukset, mitä tulee. Ja siksi Jeesus laittaa pienen lapsen etusijalle. Matteus 18:6. Siinä on hyvin tärkeä paikka. Matteus 18:6. Siinä Jeesus sanoo, että pieni lapsikin uskoo häneen. Se on monelle kirkkokunnalle jäänyt niin kuin taka-alalle. Luukas 18:15 käyttää tässä sanaa prefos. Se on kreekankielinen sana. Se tarkoittaa sikiö, vastasyntynyt lapsi. Ja sitä käytetään semmoisessa kohdassa, kun äidit toivat lapsiansa Jeesuksen tykö. Ja opetuslapset halusivat vaan laittaa ne syrjään. Niin Jeesus sanoi, että älkää estäkö heitä, sillä sen kaltaisen on Jumalan valtakunta. Ja tässä on justiin tämä prefos-sana, mikä tarkoittaa sikiö, vastasyntynyt lapsi. Vastasyntynyt lapsi on hyvin tärkeä Jeesukselle. Se on puhdas. Se on niin avunainen Pyhälle Hengelle ja Jeesuksen läsnäololle. Siis haluankin ihan niin kuin kehottaa kuulijaa, että kastakaa lapsenne niin pian kuin mahdollista syntymän jälkeen. Se tapahtui myös Jeesukselle. Hän sai ympärileikkauksen ja upotuskasteen sylivauvana. Ja myöskin se on hyvin tärkeää, että pikkuvauvalle annetaan ehtoollinen. Kun Jeesus varttui, niin hän meni niin sanotulle täyttymyskasteelle. Oletko koskaan tullut ajatelleeksi, että Jeesus sai ihan niin kuin pienenä vauvana hän sai kasteen ja hänet ympäri leikattiin. Kun on kysymys pienestä lapsesta, niin vastasyntyneestä lapsesta, kun hänet tuodaan kirkkoon tai seurakuntaan, niin ei riitä, että pappi tai pastori laittaa kätensä hänen päänsä päälle ja siunaa hänet. Se ei riitä. Jeesus vietiin temppeliin. Ei siellä ainoastaan siunattu häntä. Sitten kun Jeesus varttui, hän meni täyttymyskasteelle. Johannes Kastaja kastoi hänet Jordanin virrassa. Siis Jeesus sai ympärileikkauksen, hän sai upotuskasteen pienenä vauvana. Ja sitten kun hän varttui ja sitten kun oli oikea aika, sitten hän meni upotuskasteelle, 3-kertainen upotuskaste, minkä hän sai Jordanin virrassa, kun Johannes Kastaja kastoi hänet siellä. Siispä kehotan, että kaikki seuraavat Jeesuksen esimerkkiä, eivätkä edes kristittyjen kirkkojen traditioita. Koska traditiot eivät kanna meitä loppuun asti, mutta Jeesusta seuraten me päästään perille. Nyt sitten vastatkaamme kysymykseen, voimmeko me koskaan vapautua perisynnöstä ja tulla uudelleen Herran kuvaksi ja kaltaiseksi? Apostoli Paavali, joka oli israelilainen, Abrahamin siementä, Benjamin sukukuntaa, sanoo itsestään: minä olen juutalainen, syntynyt Klinikin Tarsossa, mutta kasvatettu tässä kaupungissa, siis Jerusalemissa. Ja Gamalielin jalkojen juuressa minua on opetettu tarkkaan noudattamaan isien lakia. Siis tämä sama apostoli sanoo, katso, minä kerron teille salaisuuden. Nyt pidä korvat auki, nyt tulee Paavalin salaisuus.
Sillä niin kuin meillä on ollut maallisen kuva, Aadamin ja Eevan kuva syntiinlankemuksen jälkeen, niin meissä on myös oleva taivaallisen kuva. Jumala loi meidät kuvakseen ja kaltaisekseen, ja hän tulee palauttamaan sen meille. Hän tulee antamaan meille uuden muodon. Mutta miten? Paavali sanoo, emme me kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä viimeisen pasuunan soideessa, sillä pasuuna soi ja kuolleet nousevat kuolemattomina ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutuman katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pitää pukeutuman kuolemattomuuteen. Kun kaikki tämä tapahtuu, niin kansa näkee Jeesuksen tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkeliinsä suuren pasuunan pauhatessa, ja he kokoavat valittunsa 4 ilmalta taivasten ääristä toisiin ääriin. Toisin sanoen, mitä Jeesus, Matteus ja Paavali oikein opettavat? He sanovat, että ylöstempaushetkellä tulee Jumala muuttamaan meidät takaisin kuvakseen ja kaltaisekseen. Ja että hänen majesteettinsa ja kirkkautensa tulee ympäröimään meitä samoin kuin Aadamia ja Eevaa ennen syntiinlankemusta. Ajattele, miten ihania asioita me saamme odottaa. Ja nyt sitten kysymykseen, mitä se tarkoittaa sinulle ja minulle, kun sekä ylöstempaus että Herran vihanpäivä tapahtuu lopun aikana. Ylöstempaus on valtava tapahtuma. Ei ainoastaan sen vuoksi, että me muutumme, vaan myös siksi, koska se on hetki, jolloin Jeesus hakee omansa pois. Hän hakee meidät suojaan siltä kauhealta päivältä, jota kutsutaan Herran vihanpäiväksi. Se on päivä, jolloin taivas aukenee ja kuningasten kuningas ja Herran Herra tulee ratsastaen valkoisella hevosella. Ja häntä seuraavat taivaan sotajoukot, hekin valkoisilla hevosilla. Se on verinen lopputaistelu hyvän ja pahan välillä, jolloin maan kuninkaat ja heidän sotajoukkonsa käyvät sotaa Herraa ja hänen taivaallista sotajoukkoansa vastaan. Mutta Herran taivaallinen voima on suurempi, mitä kaikkien pahojen henkien voimat yhteensä. Ja sillä taivaallisella voimalla hän hävittää tältä maan päältä pedon ja väärän profeetan kaikkinen seuraajineen. Ja silloin toteutuu se Jesajan profeetia, kun on kirjoitettu, kuolema on nielty ja voitto saatu. Ja sitten Herra onkin valmis luomaan uuden taivaan ja uuden maan. Ja Johannes näki, kuinka taivaasta laskeutui uusi Jerusalem. Ja hän kuuli suuren äänen valtaistuimelta sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä. Ja hän on asuva heidän keskellänsä. He ovat heidän kansansa. Jumala itse on oleva heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Ihan niin kuin Edenin puutarhassa kerran ennen syntiinlankemusta. Amen.